So as you know, what he's going to talk about, I'm going to speak in English for a while. So our next speaker is Timi, or you might know him as Sipis. He's actually usually in this side of the table because he's usually organizing these WordCamps or meetups. For example, he was the main organizer in WordCamp Jyväskylä and one of the main organizers in the Jyväskylä meetup. So if you live nearby Jyväskylä, please do go to the meetups in there also. So he's also a really good backend developer in the company called Dude at the moment. And today I think he's going to talk about caching and how that works, because I don't really know how it works, so I'm kind of eager to hear what he has to say. So Timi, please welcome everybody with applause. Joo, moi. Mä oon vähän puhumassa itse asiassa vähän spesifiimmistä välimuistituksesta, enkä ihan siltä, että miten koko siitä välimuistitetaan jotain missä osalla tai palvelin teknologialla. Mä oon puhumassa siitä, että miten me pystytään välimuistittamaan harvoin päivittyvää tietoa. Kohta tullaan siihen, että mitä me tarkoitan harvoin päivittyvällä tiedolla. Mutta ensiksi ihan vähän musta tietokin jo tosi paljon. Mä oon yleensä tosiaan järjestämässä ja tämän ensimmäinen tieto, kun mä oon WordCampissa antamassa puhetta. Aika mielenkiintoista. Mä oon tehnyt WordPressi vuodesta 2009 ja ollut nyt päälle 2 vuotta Googlella Jyväskylässä töissä. Mä oon ammattimaisesti tehnyt WP:ssä semmoisen 6 vuotta. Mut löytää Twitteristä Wahalahti ja WP-fisläkistä Sippis-nimeillä. Siellä voi tulla kyselemään sitten kanssa lisää tai ehdottomasti tämän puheen jälkeen. Joo, siihen kysymykseen. Mitä se harvoin päivittyvä tieto sitten on? Se voi tyypillisesti olla aukioloaikoja, yhteystietoja, henkilöstölistaus, ruokalistat, palveluiden nimiä tai kuvauksia, mitä nettisivulla on. Kuvitelkaa vaikka jonkun keskisuuren yrityksen nettisivu. Siellä listataan yleensä henkilöstö. Henkilöstö ei vaihdu kauhean usein. Se henkilöstö saattaa listata niin, että siellä on kuvaa, sähköpostoista, puhelinnumeroa. Miettikää jotain kivijalkakauppaa, silloin aukioloja. Kuinka usein aukioloja muuttuu. Ehkä kerran vuodessa, jos silloinkaan. Yhteystiedot ei käytännössä varmaan koskaan päivity. Esimerkin vuoksi mä oon tätä puhetta varten tehnyt tämmöisen kuvitteellisen ravintolan nettisivun, mitä käytetään. Käytän esimerkkinä demoamaan sitä hallinnäyttöä tietoa. Tällä nettisivulla on sivupalkissa toimipisteet. Tämä on iso ravintolaketju. Siellä on 3 toimipistettä. Sottungassa, Turussa ja Jyväskylässä. Kaikille toimipisteille löytyy osoitteita aukioloajat. Totta kai ravintolalla löytyy myös ruokalista. Sieltä löytyy muutama alkuruoka, vähän lenkkejä, muutama pääruoat. Tämä ravintola vaihtaa sesonkylistaa 4 kertaa vuodessa. Eli aika harvoin päivittyy ruokalista sinne. Ja täällä pysyy totta kai sivupalkissa toimipisteet. Sitten meillä on sivu, missä on toimipisteet kanssa vielä listattuna erikseen. Ja muuta geneellistä yhteystietoa mahdollisesti tai henkilöitä. Nämä tiedot ei tosiaan päivity usein. Ravintola, aukiolo pysyy, ruokalista pysyy. 4 kertaa vuodessa vaihtuu. Miten me haetaan sitä tietoa normaalisti tuonne? Me haetaan se aina tietokannasta erikseen kauhean monimutkaisesti. Me haetaan ruokalistaa tässä. Ruokalistan kategoriat, alkuruot, pääruot, lenkit, ne on omia termejään omassa taksonomiassa. Ensin me haetaan ne termit, jotta me saadaan sieltä haettua ne kategoriat. Sen jälkeen, kun me ollaan saatu haettua ne kategoriat, me haetaan kaikki postit, jotka liittyy siihen kategoriaan. Sitten kun me ollaan haettu ne, sitten me haetaan sille ruoalle vielä kuvaus ja sen ruoan hinta. Eli voidaan laskea tuosta ainakin helposti 10, 20, 30 tietokannan kysely, kun noita haetaan. Esimerkiksi vuoksi tuossa ei ole OTML, vaan se tulee intuition kautta. Toi on aika tehotonta. Paljonko sieltä tulee kyselyitä tuollaisella koodipätkällä. Mä demosin WP-kautta
www.webpalvelu.fi, www.webpalvelu.fi ja Volven peusalueessa webhotellissa tuota sivustoa. Ja muilmentoilla testasin, että kuinka monta kyselyä tulee ja kuinka kauan se kestää. Se mikä selittää ehkä Volven nopeuden tässä, on se, että niillä on tietokanta samalla palvelimella kuin internetisivut. VP-palvelussa, VP-cloudissa tietokanta on palvelimella, joten sen tietokantakyselyiden yhteiskesto on vähän pidempi. Kyselyjen määrä pysyy samana. Aika lyhyitä aikoja, mutta kyselyiden määrä on iso. Ja miettikää sitten esimerkiksi, jos meillä on yritys, jonka etisivuilla listataan vaikka 50 henkilöä, tai mietitään vaikka luokallista, joka on huomattavasti pidempi kuin tästä demossa. Sinne tulee kyselyjä paljon. No, miten sitä latausaikaa voidaan sitten lyhentää? Siihen on muutama vaihtoehto. Voidaan optimoida tietokantarakennetta. Voidaan miettiä sitä, että minne se tieto tallennetaan, miten se tallennetaan, voidaanko me tallentaa samaan paikkaan enemmän tietoa ja sitten vaan sieltä aloitella sitä. Me voidaan välimuistuttaa tätä harvoin päivittyvää tietoa. Kohta kerron, miten se tehdään. Sitten voidaan ottaa Redis-palvelinteknologia käyttöön, mikä välimuistittaa palvelimen muistiin sitä tietokantakyselyitä. Tai sitten voidaan täydellisesti välimuistittaa koko sivusto. Eli lyödä vaikka joku VP-otetti tai vastaa sinne sivustolle lisäosan. Ja noin ei poissulje toisiaan. Eli me voidaan myös optimoida tietokantarakennetta, me voidaan välimuistuttaa harvoin päivittyvää tietoa ja me voidaan vielä myös täysvälimuistettu sinne päälle. Mutta tänään puhutaan tosiaan harvoin päivittyvästä tiedosta ja se tehdään semmoisella kuin transient. Transient on VPN ytimestä löytyvä valmis ominaisuus, joka on käytännössä kaksi funktiota. Set size transient ja get size transient. Transient on WordPressin ytimen tapa tallentaa tietoa tietokantaan. Mutta se, miten se tallennetaan tietokantaan, on niin, että se asetetaan samalla myös vanhenemisaika. Eikä se tieto ei pysy siellä ikuisesti, vaan sä voit sanoa, että pysy täällä vaan sekunti. Pysy siellä päin, pysy kuukausi, niin kuin tässä mun esimerkissä. WordPress automaattisesti poistaa sen sieltä tietokannasta sen jälkeen, kun se vanhemmisaika on tullut täyteen. Vanhemmisaika lasketaan siitä pisteestä, kun se site transient funktiota on käytetty. Käytännössä, miten transient asetetaan, on se site transient funktio, sille annetaan sen tiedon nimi, eli tunniste. Sitten sille annetaan se tieto, mitä me halutaan tallentaa, ja sitten annetaan se vanhemmisaika sekunteina. Mutta transientin olemassaoloon ei kannata luottaa. Transientit saattaa poistua myös ennen niiden vanhemmisaikaa. Eli aina kun käyttää transientteja, pitää olla myös fallback sille, että sen tiedon saa jotenkin muuten. Kohta näytän nyt koodiesimerkin, miten se tehdään. Ja eihän täällä koodiesimerkkiä ei tarvitse napata, vaan mä laitan nämä slaidit jakoon ja kirjoitan myös meidän firman blogista blogauksen ensi viikon aikaa. Semmoinen pieni nyanssi huomio, että WordPressin ytimestä löytyy myös funktiot set transient ja get transient, jotka on ehkä vähän tuntia. Mutta ne ei toimi network-asennuksen kanssa. Eli jos sulla on WordPress-asennus, missä on useampi sivusto, ne funktiot ei tule toimimaan. Joten aina on suositeltavampaa käyttää tuota set size transient tai get size transient funktiota. No, käytännössä nähtävästi koodiesimerkki leikkaantuu hieman sen tälleen soluutiolla. Mutta käytännössä miten transientia käytetään on esimerkiksi niin, että tehdään oma funktio, millä haetaan sen vuorallista. Sen funktion alussa me tarkistetaan, että onko se transient olemassa. Jos se on olemassa, palautetaan se tietosisältö, mitä sen transienttiin on tallennettu. Jos sitä ei ole olemassa, tehdään samanlainen pieni haku ja sen jälkeen tehdään samanlainen post-haku kuin oli aikaisemmassa esimerkissä. Mutta sillä ei olla, että me ei näytä sitä tietoa, vaan me tallennetaan se alaryhmä ja alaryhmä tallennetaan sitten vielä.
tuonne tämä lansien, niin sain vaan tästä tätä koodiesimerkkiä alaspäin. Et käytännössä mitä tuossa jälkeenpäin tapahtuu, on se, että me käytetään setsaista lansien funktiota tallentaa noin alaväy sinne, ja sen jälkeen palautetaan se alaväy, jolloin me saadaan aina sieltä lansientista, eli välimuistista, se tieto, tai sitten me generoidaan se tieto uudelleen, ja sen generoimisen jälkeen tallennetaan se sinne vielä. Mitä tapahtuu latausaineelle ja kyselyiden määrälle, kun lyödään tämä lansio tuonne paikalleen? Päästään 48 kyselystä 28, kun laittaa vuorokista tämä lansiolle. Parannus on jo aika huikea. Sitten saisi tulla vielä nopeammaksi jollain tapaa. Saadaan me nopeammaksi edelleen. Laitetaan Redis käyttöön. Redis on siis tosiaan tämmöinen palvelin teknologia, joka tallentaa tietokantakyselyitä suoraan palvelimen käyttömuistiin ja ei aiheuta yhtään tietokantakyselyä siis. Ellei sitä sitten ole sitä tietoa, mitä se ei ole Redisessä, mutta Redis käyttö muistuttaa tietokantakyselyitä palvelimen käyttömuistiin. Tämä löytyy esimerkiksi VP Cloudista ja VP Palvelusta oletuksena, ja se pitää käydä muistaa, että mä oon kääntämässä päälle kummassakin palvelussa, jos sitä haluaa käyttää. Jos me lyödään Redis käyttöön ilman transienttia, niin me päästään 48 kyselystä 13 kyselyyn ja saadaan aika huima parannus jo latausaikoihin tietokannasta. Logi ei ole tässä vertailussa mukana, koska logi ei tule Redisiä. Ja sitten jos me lyödään transien sekä Redis-käyttöön, me päästään 48 tietokantakyselystä 5 tietokantakyselyyn. Ja me päästään noin 90% parannukseen tietokantakyselyiden latausajassa. VPK ja VP-palvelun välillä on pieni ero mun testeissä, mutta se on myös aika pienä ohinaa, 39-32. Tosi pientä eroa loppupeleissä. Ja tämäkin heikkoontuu vielä hieman. Mutta kuitenkin tässä lopullinen lista siitä, että mitä se parannus on, kun löydään sinne erilaisia muistutusvaihtoehtoja. Eli tämä asia, että Redis on kaikista paras, ja sitä kannattaa ehdottomasti käyttää, kun on mahdollisuus. No mitä tehdään sitten, kun se tieto päivittyy siellä sivustolla? Jollain tapaa se pitää nollata se välimuisto. Helpoin tapa on se, että aina otetaan save post puukki, joka ajautuu silloin, kun mikä tahansa post päivitetään. Ja silloin, kun se save post puukki ajautuu, niin nollataan ihan kaikki transientit, mitä meidän koodi ikinä saattaa asettaa. Se on helppoa, mutta ei kauhean efektiivistä, koska se nollaa kaikki välimuistit, myös ne välimuistit, joka tieto ei siis päivitetään. Sitten me voidaan katsoa sivupohjan mukaan, että okei, tämä sivupohja päivittyy, tässä sivupohjassa on ollut nämä metakentät, nollataan pelkästään siihen sivupohjaan liittyvät transientit. Voidaan mennä jopa niin pitkälle, että yksittäisen metan keyn mukaan nollataan transientteja. Mahdollisuuksia on monia. Se kannattaa miettiä tapauskohtaisesti, sivustokohtaisesti ja sitten välimuistokohtaisesti, että mitä missä vaiheessa nollataan ja mitä nollataan. Ei kannata siis lyödä kaikkia välttämättä siihen samaan tapaan nollaukseen, vaan voi käyttää just sitä metadatan kiin perusteella tai sivun pohjan perusteella tai joissain tapauksessa jopa sivun kiin perusteella tapahtuvaa nollausta. Ja niin voi olla monta erilaista vaihtoehtoa. Skipataan näitä aikaa sen verran vähän. Se mikä liittyy tuohon, että mitä kun tieto päivittyy, niin on se, että luodaan myös käyttäjälle paikka nollata kaikki tiedot. Luodaan hallintapaneeliin joku sivu, joku linkki, laitetaan itsemme kiinni vaikka VP-oketin tai vastaavan johonkin puukkiin, ja nollataan kaikki transientit, kun sieltä painetaan, että fuskash. Takeaway, mitä on tästä puheesta ehdotellen saatavilla, niin välimuistettakaa tietoa transientteihin. Se oikeasti nopeuttaa teidän sivuston tietokantakyselyitä, jos teillä on valmentajatoa. Muistakaa nollata ne transientit, ei poistaa, kun jotain tietoa päivittyy.
muuten käy semmoinen klassinen tilanne, että asiakas sanoo hallinto, että mä päivitin tämän tietohallintopaneelin, jossa on vielä isennössivustolla. Ja sitten se käy tietohallinnasta nollailemassa sitä ja kiloo samalla elämässä. Käyttäkää edistä aina kun mahdollista, suosikaa hyviä palveluntaajoa ja muistakaa kertoa käyttäjälle se, että näitä tietoja väliin muistitetaan. Se vähentää huomattavasti käyttäjän paniikkia, jos jotain outoa tapahtuu tai se tieto ei jostain syystä päätykään sivustolle, kun siellä lukee, että tätä tietoa väliin muistitetaan vuorokausi. Ja kertoo käyttäjälle myös se, että missä se nollataan se tieto. Kiitos. Jos jäi jotain kysyttävää tästä vähän etnisemmästä puheesta, niin tulkaa napaamaan hivasta tai sitten huutelkaa Twitterissä tai Slackissa ihmeessä. Vastaan oikein mielelläni kysymyksiin. Ja loppuun pakoinen mainita, että tulkaa uudelle töihin, ettei tähän työntekijöitä. Kiitos. Kiitos Timo. Timi, kiitoksia tästä välimuistituksesta meille. Toivottavasti muistetaan jotain tästä päivän jälkeen. Ja taas otetaan pieni vaihto tähän meille.